Täältä tuntui eteisen karmi, kun siihen nojasi kauppakassin kurittamalla hartialla. Näin virnistelivät keittiön kaapin ovet, usein avoimina ilkikurisesti. Tiesivät enemmän kuin myönsivät. Olivat vaan niin kuin eivät olisikaan. Eteisen lautalattian rakkaat rakoset, siellä ne oli suuammollaan odottamassa. Hiekkajyvät oikein lensivät sinne, kun pikkusen vaan tohvelilla hätisti. Ja salin ylväät ikkunat. Valo paistoi sieltä ihan sieluun saakka. Takanerussahan se on talon tärkein paikka. Ei se ollut mitään tavallista lämpöä, vaan se oli sen talon sykkivän sydämen rakkaus ihmistä kohtaan. Talo on ihmisen paras ystävä. Lähellä sinua. Lääkäritalo Trinitas.